No niin, nyt ollaan metsässä. Nyt ollaan metsässä. Joo, valitettavasti. Tai onneksi. Tonne me sitten mennään. Joo, siitä sopivasti ylämäkeen lähdetään kokeilemaan, että miltä tuntuu.
No niin, nyt ollaan Ravadasnjargalla. Kyllä lähtee! Ja tiedättekö mistä tämä on spesiaali tämä paikka? Tämä on erittäin spesiaali, älkää luulkokaan siellä, ettei tämä olisi spesiaali paikka. Tämä on niin spesiaali paikka, koska tämä on kohta, mistä me lähdemme. Maahan. Kyllä. Ja täälläkään ei ole verkkoa yhtään. Ei niin, täälläkään ei ole verkkoa, mutta nyt loppuu meiltä polut. Olemme nousseet jo 173 metriä ylöspäin. Jotain semmoista, ei mitään havaintoa. Meillä on kepsi ja kartta, mut jotain. Niin, no joka tapauksessa. Otitko sen vessapaperin mukaan? Hyvä. Täällä on David Ravadas ja tuolla menee Matti Ravadas. Ja nyt me lähdemme häntä pitkin Ravadasjärvelle, David Ravadas. Ylemmälle Ravadasjärvelle. Ylempi. Ethän tipu matkalla. Niin, just kamera, ethän tipu. 3 asteista vettä, kylmä tuli. Tervetuloa erämaahan. Minun nimeni on Folkki West. Täällä on tunturi ja minä haluan kotiin. Oi. Kylläpäs murjasit. 13 kilsaa käveltyä eka ilta. On tää aika rankka. Ja missä me ollaan? Me ollaan ylemmällä Ravadasjärvellä. Ja mitäs meillä kävi tuossa just ennen kuin me tultiin tänne? Vettä. Ja mitäs me oltiin siitä mieltä? Ihan Joo, kaikki kuivuu. Kaikki täällä. Meillä oli täällä semmonen hattuteline. Siellä on meikäläisen likomärkä upea vaellushattu ja sadeviitta, tommonen hieno. Täällä meillä on telttaleiri. Lähdetään tekemään nuotiota ja syömään. Kello on varmaan joku 2 yöllä, 3 yöllä. Jotain semmoista. Ei mitään havaintoa, mutta ei väsytä. Ei. Tuolla on tommosia kivoja tuntureita näkyy tuolla kaikkialla. Tommosia upea... Oho, no nyt tärisee niin paljon, että tulee tosi laadukas dokumentti. Joo, joka puolella on dokumentteja. Eero, joka puolella on dokumentteja. Ei, Tervetuloa toiseen päivään. Me ollaan täällä keskellä metsää nyt täällä ylemmällä Ravadasjärvellä. Illalla tihku. Sitten kun tehtiin iltapuolella tihku, yöllä sato, tai aamulla se oli jo melkein. Aamulla sato oikein kunnolla ja nyt tihkuu. Nuotion tekeminen on yllättävän haastavaa, koska täällä ei ole mitään klapeja, eikä meillä ole mitään kuivia puita. Meillä on maassa lahoja ja märkiä risuja, tai sitten siis on niin kuin lottovoitto, kun löytää yhden semmoisen kuivahkon oksan. Tuohta ei löydy oikein mitenkään. Jokunen pala, mutta nekin on yleensä märkiä. Mutta aika monen ruljanssi. Mutta eilen onnistui, niin kyllä onnistuu tänäänkin. Se on vaan nää pari stikkiä on löytynyt jo. Vielä kun lähdetään takaisin leiriin. Tää on tämmöstä mehtää, tuolla meidän teltta. Tuolla joella Iiro yrittää saada meille kalaa. Ettei tarvitse syödä puuroa, vaan vois saada jotain hyvää lohikeittoa. Ei lohikeittoa, ei täältä lohta saa. Taimenta, haukea, ahventa, siiko. No en mä tiedä, ihan sama. Oi. Puut, missä te olette? Missä ne on?
Vähän on märkiä puita. Tai siis risuja. Mut kyllä me nyt jonkinnäköinen tuli saatiin. Näin on. Onneksi ei sentään löytä se uistin niin kuin viimeksi. Ravadasjärven kalastus. Onni on. Kalaton. Joo, vähän hiljasta. Se on puhdas päivä. Niin jo. Siellä hiilillä ja tulikuuman kiven päällä kiehahti meidän vesi. Mulla jäi luha kotiin. Ilmeisesti, koska sitä ei löydy mistään. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista, koska mä muistan pakanneeni sen, mutta se ei ole missään. Joten syön Iiron luhalla tai sitten veistelen kun aikaa, niin puusta sitten oman luhan. Mutta siitä, kato puuro siellä turpoamassa ja ihana leirinuotio. Siinä poron, ei, ihana leirinuotio. Ja puuro ja sen jälkeen kahvia. Noniin, kohta ollaan taas sääriä myöten jännässä. Joo. Kylmään kaverimme tuulisena päivänä. Kyllä. Varmaan 7 astetta lämmintä. Pohjoistuuli. Niinpä. Ai että kun on lämmin. Oo. Pikkuhiljaa koko ajan semmosia pikku tihkusadekuuroja ja... Mutta aivan mielettömät maisemat joka puolella. Tuolla on lumihuippuvuoret. Mitä? Ja sitten tuolla on jotain tuntureita ja kaikenlaista. Jovella naamusia ripustettu on pikuusen oksilla. Hetsä! Lumisataa kesälomalla. Kesälomalla täällä sain lumesta. Siinä on yksi
meidän joukkueesta. Ja sit vielä tonne. Me luultiin jo 7 kertaa, että me ollaan huipulla, mutta vielä tonne. Vielä tonne. Ja näytetään vielä tonne tuolla, kuulkaas, ystävämme. Näkyy Norjan vuoret. Ja, det är jättebra. Jag tycker de hoppar i skogen hela tiden. Sinne ensi vuonna kiipeämme. Mulla on siellä 10 kiloa rikkaa. Ei 26. Kaikkeni tein ja ostin kevyet kamat ja siitä se painaa 26 kiloa. Kallilla ostin ja Siinä meillä on Iivari. Iivari Lillo. Oho. Ja siellä meillä on
siinä on vieressä autiotupa ja meillä on varaustupa. Semmonen oikein ihana ja meillä on huomenna sauna. Ajatuksia tästä päivästä? Tosi Rehellisiä rankka, ajatuksia. Rankka, sattuu ihan joka paikkaan. Nousuja ja hyvin pikkuinen lasku myös. Kyllä. Mitä mä sanoisin. Ja älä ikinä katso Linnuntietä mistään. Niin, mites meille kävi? No, meillä oli 2 tuntia sit Linnuntietä 3 kilometriä ja loppupeleissä me kävetiin 7. Ai, niin, käveltiin se, niin tuo loppu. Niin.